sisältää. Sen ei tulisi sisältää mitään yksityiskohtaisempia tavoitteita, joita kuitenkin meidän voimassa olevassa periaateohjelmassa kuitenkin on. Eli tämä periaateohjelma rakentuu sen periaateohjelman pohjalle, jonka puolue on hyväksynyt 10 vuotta sitten, mutta sitä on nyt lähdetty selkeyttämään ja tämä edustajakokoukselle tehty esitys on nyt käsittelyssämme. Valitettavasti järjestökäsittelyä tämän ehdotuksen osalta ei ole ehditty suorittaa ja varmasti